Janne Lahti ensimmäinen neljännesfinaali Jypiä vastaan takana päin. 3-2 jatkoaika voittunut tänään kotijoukkueelle. Tehdään 0-2 vierasjohdosta huolimatta. Mitä ajatuksia mielessä, miksi näin kävi? No oli vähän joka osa-alueella parannettavaa. Että en voi sanoa, että ihan surkea esitys oli, että verrattuna tuohon runkosarjan loppuun, kun pelattiin merkityksettömiä pelejä ja viikon tauko tuossa, niin nyt silleen voi ihan tyytyväinen olla esitykseen, mutta sitten taas kyllä tuolta on helppo löytää ne jutut, että mistä voidaan olla parempia ja piästää Jyppi perjantaina himassa. 0-2 tilanteessa Jyppi sitten saa aika nopeasti sen kavennusmaaliin ja kolmannen erässä ne painottajat aika pahasti sinne omalle alueelle. Oliko sieltä vaikea päästä pois sitten paineen alta? No siinä oli se hetki, lopetettiin vähän hyökkääminen, että se nyt vähän ikävä kyllä välillä tapahtui, mutta se ei saisi tapahtua, niin pitäisi vaan yrittää myllyttää ja pitää sitä kiekkoa, että se on hyvä tapa puolustaa noita vastaan, että ei anneta kiekkoa niille ja pidetään vauhtia yllä, mutta sitten taas kun Jyppi löi tasoihin sen, niin kyllä me sitten taas pystyttiin ottaa mun mielestä peli haltuun siinä ja saatiin luotua hyviä paikkoja, mutta ei ihan riittää. Nopeassa tahdissa mennään sitten perjantaina Hämeenlinnaan. Mitä tässä yhden pelipäivän aikana ehtii tehdä? No eipä tässä muuta kuin käydään peli läpi ja katsotaan ne kohdat, että mitä tehdään paremmin ja palautellaan hyvin. Ei tässä varmaan paljon harjoitella enää. Mitä sä luot, että peli muuttuu tai luonne muuttuu, kun mennään Rinkelimäen? No nyt on toinen peli, niin voi olla, että vauhti vähän kasvaa ja sitten taas mennään pitemmälle, niin sitten rupeaa tulee vähän järkeä enemmän hommaa, mutta mä luulen, että se sopii meille hyvin, että yrittää pitää sitä vauhtia kovana ja yrittää saada noin noiden isot möyrät väsyyn. Kiitos paljon. Kiitos.